No, Arohan, Sahdittaa. menen tonne pesupuolelle. No mehän siellä. Pesupuolelle. Otahan vähän, kun viruttelen naamasta pois. No kerrohan nyt jotakin savusaunasta. Siinä ei oikeastaan ole kertomista. Se on suunnilleen samanlainen tilanne, kun mennään Louvren museoon ja kohdataan Mona Lisa. Siellä on vain se, että siis ihmetellään, että ai se on noin pieni. Ja sen jälkeen jäädään niin kuin tunnistelemaan. Savusauna kun mennään, niin siinä on vaan, ai tää on tämmöinen. Sitten kun on istuttu vähän aikaa lauteilla ja heitetty löylyä, kuuluu pikkusta semmoista sihinää. Hirmuisen vähän. Mutta pikkunen sihinä kuulee, sit se hiljenee. Sitten kaikki on hiljaa. Pikkuhiljaa pää painuu vähän alemmaksi. Silloin kokee sen tunteen. Ai tää on tämmöinen. Ei kuulu ääntä, ei mitään. Sarkaniemen kuivurin äänikin loppuu kuulumasta ja löyly tulee, niin ettei tiedä, että mistä se tulee. Siinä on se ideologia. Ja sen enempää siinä ei ole. Ja sitten jälkeenpäin kun... Mutta sitä pitää niin kuin nauttia. Jos sitä lähtee heti pois niin kuin Mona Lisan vierestä Louvren museosta, niin et siinä koe mitään. Sama on savusaunassa. Siellä pitää olla, istua, nauttia. Sitten tulet tähän, viruttelet pois hiet naamasta, istahdat, nautit. Se ei ole sellainen, että jos sinne menee ja sanoo, että no mitä sitä nyt on, niin sitä on ihan turha kertoa ja kuvailla, että siinä olisi jotain. Sauna kuin sauna. Siellä on kiuas ja lauteet. Eikö sitä pidä harjoitella savusaunaa niin kuin tupakan polttoa? Ulkolla niin kuin tulee normaali saunaa, niin sehän on vallan kamalaa. Sitten vasta rupeaa nauttiin sitä, kun on oppinut nauttia. Ei, kun se aukenee ensimmäisen 5 minuutin jälkeen, niin sen niin kun ymmärtää, että mikä siinä on se. Sitä ei tarvitse selittää toiselle. Siinä on niin kuin se ehkä niin kuin se kaikkein paras. Jos se rupeaa siitä kysymään jotain, niin sanoo, että istu vaan ja odota. Sitä ei voi, eikä sitä kannata kuvailla. Ei siinä ole semmosia. Se on tunneasia. Se on ihan sama, kun katsot Mona Lisaa Louvren museossa. Jos joku toinen kertoo, että siinä on tämmöstä ja tommosta ja se hymyilee ja se tekee sitä ja tätä, niin et sä siitä pääse mihinkään. Just. Ainoastaan istumalla lauteilla ja odottamalla, niin sit se tulee. Se on sama kuin lenkkeilijä mettässä, kun se on 10 kilometriä juossut, niin sen jälkeen vasta se huomaa, että mikä se nautinto on. Siinä on jotkut samanlaiset, kun oot mennyt ja saanut itses hikeä ja maasta vaihtuu hiljalleen ja tämmöistä. Tässä miljöö ei vaihdu. Se vaihtuu niin kuin tämän kylpien tämmönen tuntemus. Joo. On oikein lämmitetty, heitetty häkälöilyt ovi auki, niin että on ilma vaihtunut 2-3 kertaan. Niin siellä ei ole minkäänlaista tuntumaa savuun.
Ja sitten on sahti. Niin, tarvitsee se jotakin Sahti semmoista kuuluu savusausa. voiteluainetta, että se tuntuu. Ja siellä on puu. Sielläkin on Jan. Nestehukka. Oh. Ja siellä isäntä itse maistelee mehua. Ei mitään mehua, vaan sahti.